ei kääntyy ympäri. Koska mä oon ihan varma, että mä etin mun suoristusraudan päälle. Nyt mennään tarkastamaan, onko se päällä vai ei. Oletko päällä? No ei, ei ole stöpseli seinässä. Yllättävää. Hyvää huomenta ja tervetuloa mukaan. Se on kuulkaa yksi päivä enää, niin on perjantai ja weekend festivaalit. Ne on käsillä. Siis mulla on taas tämmönen ajanjakso, että kahvi närästää mä ihan sikana. Niin mä joudun vetää tämmösiä berokkabuusteja, koska niissä on kofeiinia. Koska muuten mä en siis pysy hereillä. Tää on meidän eka duuniviikko loman jälkeen. Ja meillä on myös uusi jäsen, joka on siis Jere Jääskeläinen, joka käveli tuolla takana. Jere oli ennen illassa, mutta nyt se tuli meidän kanssa aamuun, mikä on ihan super kivaa, koska tosi monessa aamutiimissä on 3 ihmistä. Ja nyt meitäkin on 3. Ja meillä on mennyt tosi hyvin, eikö ookki? Mut kyllä huomaa sen, että oikeesti taas hakee sitä unirytmiä ihan sikana. Mäkin joutun menee nytten pari iltaa siis 8 nukkumaan, mikä on mulle ihan siis absurdi. En mä mene ikinä niin aikaisin nukkumaan. Mut pikkuhiljaa! Pikkuhiljaa. Kiitos! Joo, siis valtavan hieno meininki tossa Snapissa. Mä katsoin. Rasva pala, kun mä vaan katon tota sun puurnas. Rasva palaa. Mä oon nyt hammaslääkärihimaa ja mä harjaan hampaat aina ennen hammaslääkäriä. Oli pakko ostaa. Kuumottaa! Mä pelkään hammaslääkäriin. Mulla on etonimia kutsuva nimi, mistä okay. Mä en oo ikinä muistaa, niin kuin mä laitan niistä. Sanokaa, että mä en oo ainut, joka pesee aina hampaat, kun menee hammaslääkäriin. Mä tiedän, että mulla on varmaan joku 5 reikää, mutta mä haluan esittää tuolle hammaslääkärille, että mulla ei oikeesti ois. Ja mä pesen hampaat aina ja hyvin ja vittu puoli tuntia ja kaikkea. Mä en niinku todellakaan jaksa pestä joka ikinen ilta 4 minuuttia hampaat. Eikö se ole 2 minuuttia per puoli, niin kuin ylä- ja alapuoli? Mut hei, mä yritän silti. Mulla on naama ihan puutunut tältä toiset puolet. Ja musta tuntuu, kun mun kielikin on puoliksi puutunut, niin musta tuntuu, että mä en osaa just enää puhua. Mut siis megaklinikka. Vaikka se on helvetin kallis, niin se on oikeesti paras. Mä kärsin ihan sikapahasta, siis hammaslääkäripelosta jokin aika sitten. Mutta, koska noi tyypit tuolla on ihan sika niin kuin ihania ja ne kertoo mitä ne tekee ja ne tietää miltä musta tuntuu sun muuta, ne on saanut sen ihan kokonaan pois. Ja viimeiset sanat, mitä mä sanoin sille hammaslääkärille oli, että kiitos aivan ihanasta hammaslääkärikokemuksesta. Se oli ihana. Hei. Kiitos, muru. Kiitos. Näissä oli ihanat. Mä tulin mun vanhoille huudeille. Mennä mun miehen kanssa tohon pikkuhuopalaiden Feltbeihin syömään. Tässä on Appetitin Veggie Pops. Ja se maistuu ihan kauhealle. Siis mikä toi maku oli? Porkkana ananas. Kuka yhdistää porkkanaa ja ananasta? Ihan oikeesti. Tää on huomattavasti parempaa. Mikä tän nimi oli? Murkku. Murkku best. Vieläkö on villi hevosia? Ei ja vieläkö... Täällä on mun vanha koti. Ei ehkä enää niin sisustettu. Kaikki sisustustyylit lähti ja minä. Paitsi mun on pakko olla uutta sänkyä. Hän on rakentanut tämmösen hienon sängyn tänne. Tässä on tommosia lavoja, mitä saa ostettua maalattuina ja onks ne desinfioitu vai mitä ne on.
No kuitenkin, että niissä voi nukkua, että niistä voi rakentaa sängyn. Oi voi. Mutta tää on hieno. Mulla olisi vähän vaihtelua mun elämään, niin mä astin kauraruishiutaleita. Mä syönsin joka aamu puuroa teissä, koska se on vaan siis niin helppo ja nopea. Mut tänään kun mä olin hammaslääkärissä, mä olin varmaan ikinä ollut näin kauniita paikkoja. Niinku siis... Tuolla. Mulla oli siis lohjennuttaa takahammas ja sen lohjenneen takahammaan vieressä oli reikäinen hammas. Eli mulla oli siis kaksi reikää. Se oli lohjennu ja siinä oli reikä. Joo, siis kaksi reikää. Ja mulla on sikahuonolaatuiset hampaat tai silleen mulla on tosi helposti räikintyt hampaat. Joten kun meni 8 vuoden jälkeen hammaslääkäri eka kertaa, niin mulla oli 6 reikää. Mä oon just se ihminen, joka tarvitsee vähän herätystä. Ja just se ihminen, joka torkuttaa.